Otetaan se ison enää. Tää on Kaisan. Siinä pitää ihan No niin, laittakaa lätkä kiinni, niin mennään syömään. Ei siitä musta tule. Joo, mä ottaa vaan muotoa. Niin, joo, Heikka oli sanonut, että ei oikein toista mustaa, niin ei siitä tule mustaa, että kyllä se vaan. Kyllä me ei katsottiin. voi edes Saiva. Mutta Heikkahan on ihan me tos käydään alittaa. Joo, me ottaa Mun pitäis vaan leikkaa tommonen polkkatukka itseasiassa. Toi sopii sulle ihan törkeä hyvin. Mulla on tällainen otsis ja sit saa, tai ei tällainen, mutta tältä voisi saada morkkaa. Niin, mutta emme tossa nyt, se on ihan vaaleanpunainen tukka. Tää on yksi hakan. Tää vaan meni. Tää vaan meni. Aivan viaton ääni. Tää vaan meni. No mulla oli 200 niin 100 euroa. Oot sä laskenut? Se varmaan haluu nää. Aamulla, kun se lähti pikku neuroa se kukaan päälle. Mun pitää äsken vielä mun pikku hakan ja ottelen, kun mä lähtin tuliin. Meillä on Tuu samaa jutun vähän alaspäin. Ei harkita. Ei mun Laita kädet silleen just. Ai vitsi, ei mun on pakko mennä pisalle. Aamukahvi antaa ei kun alkaa.